kaikki valtias Jumala, kiitos siitä, että me saamme olla, Herra, tässä sinun kasvojesi edessä, Herra. Ja niin kuin tuossa laulussa sanottiin, Herra, me kaipaamme, Herra, sinun läheisyyteesi ja me kaipaamme, Herra, sinun kosketustasi. Herra, me tarvitsemme sitä, että me saamme kuulla sinun lempeät sanasi ja me saamme kuulla, Herra, sinun sydämesi sykkeen, Herra. Niin me tiedetään, Herra, että me olemme, Herra, sinun käsivarsillasi, me olemme sinun käsissäsi, Herra, jokaisena hetkenä, jonka me täällä elämme, jokaisena hetkenä, jonka me täällä olemme, Herra, me olemme yhdessä sinun kanssasi, Herra, ja me saamme, Herra, luottaa siihen, että sinun sanasi ovat lempeä, Herra. Sinä käännyt myöskin meidän puolemme, niin kuin sinä käännyt tuon naisen puoleen, ja sanot, että ole rohkealla mielellä. Minä olen sinun kanssasi, minä olen teidän kanssanne. Kiitos kaikki valtias Jumala siitä, että me saamme tässä hetkessä, Herra, yhtenä seurakuntana olla, Herra, kokemassa sitä, mitä, Herra, sinun hyvyytesi on, Herra. Me pyydetään sitä, että sä astut tähän tilaan, Herra, ja kosketat meitä ja anna meidän, Herra, rikastua, Herra, sinun sanastasi ja sinun yhteydestä, sinun henkesi läsnäolosta, kaikki valtias Jumala. Herra, me pyydetään sitä, että sinä johdat tätä tilaisuutta ja sinä johdat, Herra, meidän itse kunkin elämään, kun me, Herra, tästä kuljemme eteenpäin, niin me tiedämme, Herra, sen, että saamme olla, Herra, sinun, Herra, kaitselmuksesi alla, Herra, tietäen, Herra, että sinä meitä johdatat sinne, mikä on, Herra, sinun tahtosi. Ja Herra, auta meitä, että meidän sydän olisi, Herra, joka hetki niin avoinna, että me kuljemme, Herra, siihen suuntaan, mihin me kuulemme sinun meitä ohjaavan, kaikki valtias Jumala. Ole ylistetty ja kunnioitettu tänä päivähetkenä, Herra, ja vaikuta sinä, Herra, meidän sydämissä. Tuossa äsken mainitsin jo siitä vastuunkantajien illasta ja olen vähän samalla teemalla tähän sanan osuuteen valmistautunut siinä mielessä, että tosiaan kaikkien näiden rajoitusten ja kaiken tämän, mitä meillä tuntuu olevan, että jatkuu viikosta toiseen ja näin niin joutunut miettimään sitä, että millä tavalla me seurakuntana voidaan olla menemässä eteenpäin, mitä me voidaan tehdä, mitä on järkevää tehdä ja mikä taas ei ole järkevää. Koittanut miettiä sitä seurakunnan tehtävää, koittanut miettiä alkuseurakuntaa, millä tavalla he kokoontuivat siellä vainojen keskellä. Heilläkin oli toisenlaiset kokoontumisrajoitukset silloin, kun alkuseurakunta kokoontui. Mitä he teki niillä alueilla ja siellä missä seurakunta meni eteenpäin. Ja semmoisesta ajatuksista oikeastaan niin tuli tämmöiseen myöskin hyvin tuttu Raamatun paikkaan, Matteuksen evankeliumista. Voi olla vieläkin tutumpi kuin tuo Kirsin lukema. Mutta täältä 22. luvusta täällä on otsikoitu tämmöinen kuin kysymys suurimmasta käskystä. Ja tässähän on, tämä sijoittuu sinne Jeesuksen toiminnan loppupuolelle. Matteuksen evankeliumissa on se 28. lukua ja nyt ollaan 22. luvussa jo menossa. Eli hyvin sinne loppupuolelle Jeesuksen toimintaa. Ja sitä edeltää tosiaan semmoinen tilanne, että Saddukeukset, joka oli semmoinen eräänlainen poliittis-uskonnollinen puolue siellä, olivat kiistelleet Jeesuksen kanssa ylösnousemuksesta ja siitä, että onko ylösnousemusta olemassa. Ja Jeesus oli heille sitten siihen vastauksen antanut ja täällä jakeessa 34 sitten me luetaankin, että mutta kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut Saddukeusten suun, he kokoontuivat yhteen. Eli Jeesus oli sillä omalla viisaalla vastauksellaan saanut Saddukeukset vaikenemaan ja toteamaan, että he ei pärjää Jeesukselle opetuksessa. Fariseuksilla sitten niin varmaan siinä heräsi semmoinen
semmoinen, myöskin se on jännä, kun me luetaan Raamattua, niin nämä on aina moniulotteisia nämä tapahtumat, mitä tässä on. Ja mä uskon, että tässäkin kohtaan fariseusilla iski vähän semmoinen, koska hekin oli tietyllä tavalla myöskin poliittisesti latautunut. Heillä oli oma agendansa myöskin poliittisesti, ja heillä varmaan iski siinä vähän semmoinen, että nyt kun me saadaan Jeesus tästä jollain tavalla nalkkiin, niin myöskin heidän oman arvon tuntonsa ja maineensa ehkä siinä vähän kasvaa. Ja mä luen tästä 35 jakeesta eteenpäin, eli kun fariseukset olivat siinä kokoontuneet yhteen ja miettivät punoneet juonia ja suunnitelmia, niin luen nämä muutaman jakeen. Yksi heistä, lainoppinut, kysyi häneltä pannakseen hänen koetukselle: opettaja, mikä on lain suurin käsky? Jeesus vastasi hänelle: rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen tämän kaltainen on: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näihin kahteen käskyyn sisältyy koko laki ja profeetat. Ja tässä oikeastaan, mitä fariseukset ajaa sillä kysymyksellä takaa, on se, että heillä on ne kirjoitukset, joka pitää sisällään sen 613 Mooseksen antamaa käskyä. Ja he yrittää saada Jeesuksen nalkkiin sillä, että mikä näistä 600 käskystä, mikä näistä on suurin. He tavoittelee sitä, että Jeesus jollakin tavalla sanoisi jotakin, mikä ajaisi hänet vastauksensa kautta sitten vaikeuksiin. Mutta se, mitä Jeesus tässä itse asiassa sanoo, näihin kahteen käskyyn sisältyy koko laki ja profeetat. Eli siihen, mitä Jeesus sanoo näissä muutamassa jakeessa, sisältyy koko se asia, mistä Raamattu puhuu. Rakasta Jumalaa ja rakasta lähimmäistäsi. Se Saarnin Jarmon saarna tuossa eräät elämäntilaisuudessa herätti mut taas tietyllä tavalla katsomaan näitä, kun Jeesus puhuu, kun Jeesus vastaa, mitä siinä ympärillä tapahtuu, mitä siinä on kysytty ja mitä siellä taustalla on. Ja tosiaan tätä kun mä mietin, niin todellakin se, mitä Jeesus sanoo, on se, että näihin kahteen käskyyn sisältyy kaikki se, mitä Raamatussa on. Ja jatkoon siitä sitten ajatustyöskentelyä, että kun Jeesus sanoo: rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi, kaikella ymmärrykselläsi. Ja rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Niin mistä tässä itse asiassa on kysymys? Jos näihin kahteen jakeeseen tai kahteen käskyyn sisältyy kaikki se, mitä Raamattu pitää sisällään, niin millä tavalla nämä kaksi asiaa sisältyy sitten muuten tähän Raamatun kokonaisuuteen? Ja mietin sellaista, että jos me mennään sinne Raamatun alkulehdille, kun tuli syntiin lankeemus, niin asia, joka siinä syntiin lankeemuksessa rikkoontui, niin oli se yhteys ihmisen ja Jumalan välillä. Ja myöskin Aadamin ja Eevan välillä, eli ihmisten välinen yhteys rikkoontui siinä. Ja siinä rikkoontui myöskin meidän suhteemme Jumalaan. Ja kun Jeesus sanoo tässä, että rakasta Jumalaa yli kaiken ja rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi, niin mietin sitä, että tietyllä tavalla nämä kaksi asiaa linkittyy yhteen. Rakkaus ja yhteys on hyvin, ne on niin kuin, yhteys on rakkauden yksi tärkeimpiä komponentteja.
Jos me ajatellaan meidän ihmissuhteita, me ajatellaan meidän parisuhdetta. Jos yhteydessä meidän välillä alkaa olla ongelmia, niin meillä ei myöskään ole rakkautta. Rakkaus saattaa sisältää jotakin vielä muitakin komponentteja, mutta yhteys on varmasti yksi tärkeimpiä asioita, mitä rakkauteen kuuluu. Me ei voida rakastaa jotakin, jos meillä ei ole yhteyttä. Ja sen takia, kun Jeesus puhuu siitä tai sanoo tärkeimmäksi käskyksi sen, että rakasta Jumalaa ja rakasta lähimmäistäsi, niin se vie meitä takaisin sinne Edenin puutarhaan myöskin. Mä oon jossain vaiheessa ehkä sanonutkin siitä, mutta kun me ajatellaan Raamattua kokonaisuutena, niin Raamatussahan meillä on sellainen rakenne, että kaksi ensimmäistä lukua Raamatusta, Mooseksen kirjan ensimmäisen luvun ensimmäinen ja toinen luku, kertoo meille siitä, kun paratiisissa kaikki oli vielä hyvin. Jumala käyskenteli siellä Adamin ja Eevan kanssa. Siellä oli yhteys, täydellinen yhteys sekä ihmisten välillä, mutta myöskin ihmisen ja Jumalan välillä. Kaikki oli kunnossa. Ja sitten tulee syntiin lankeemus. Ja vasta Raamatun kaksi viimeistä lukua jälleen kuvaa sellaista tilannetta, missä sekä ihmisten että Jumalan välinen yhteys siellä taivaassa on korjaantunut. Ja puhutaan ennalleen asettamisesta. Jumala haluaa asettaa ennalleen sen, mikä oli paratiisissa, ja se saavutetaan vasta taivaassa. Eli se, että Raamatussa meillä on vähän toista tuhatta, 1189 lukua, niistä ne kaksi ensimmäistä ja kaksi viimeistä kertoo siitä, kun kaikki on hyvin. Ja kaikki se muu siinä välillä, 1185 ilmeisesti lukua, kertoo siitä rikkoontuneesta suhteesta, missä ihminen yrittää kamppailla sen siinä niin syntiin langenneessa tilassa. Ja sen takia me luetaan Raamatussa niin paljon kaikennäköisiä epäonnistumisia. Me luetaan väkivallasta, me luetaan pettymyksistä ja petoksesta ja murhista ja kaikesta tästä, koska kaikki se on ollut sitä ihmisen kamppailua päästäkseen takaisin siihen, mikä on ollut se alkuperäinen Jumalan suunnitelma. Eli se yhteys ja se rakkaus, mistä Jeesus puhuu, niin ne on tietyllä tavalla ne on sama asia. Se Raamatun ydin on se, että se yhteys, mikä oli paratiisissa ja mikä tulee olemaan taivaassa, saisi rakentua. Ja sen tähden se lain tärkein käsky, mistä Jeesus puhuu, on se, että me pyrimme kaiken parhaan tietomme ja taitomme mukaan rakentamaan yhteyttä Jumalaan. Ja toisaalta me pyritään myöskin siihen, että me rakennamme yhteyttä siihen lähimmäiseen. Toinen toisiimme ja niihin ihmisiin, jotka on meidän lähimmäisiä. Ja Jeesus näytti meille, me ajatellaan meidän seurakunnan tehtävää tai sitä, mitä meidän uskovina tulisi olla, niin Jeesus näytti omalla toiminnallaan sen, millä tavalla meidän tulee kohdata ihmisiä, ja myöskin sen, että millä tavalla me voimme, minkälainen on oikea suhde myöskin Jumalaan, minkälainen on oikea suhde meidän taivaalliseen Isään. Ja sen tähden Jeesuksen elämä on niin kiehtova lukea ja katsoa niitä yksityiskohtia, mitä sieltä löytyy. Ja oikeastaan tämä, minkä Kirsi tai Riitta meille äsken luki, tämä Kirsin mainitsema Raamatun kohta, ja monet muut, kun te katsotte millä tavalla, kuinka lempeästi ja millä tavalla Jeesus lähestyi niitä ihmisiä, joita hän kohtasi, jotka usein oli niitä ehkä syrjittyjä tai niitä, niin tietyllä tavalla siinä Jeesus antaa sen esimerkin meille, millä tavalla meidän tulisi uskovina käyttäytyä. Ja
Ja mä mietin sitä, että meidän seurakunnan siellä nettisivulla, jos olette käynyt, niin siellä lukee, siellä näkyy osiossa, mikä meidän seurakunnan tavoite tai tarkoitus on. Niin siellä on tämmöinen lause tai ajatus, kun et lähellä Jumalaa, lähellä ihmistä. Ja tämä on ehkä se, tietyllä tavalla nämä Jeesuksen sanat on varmasti se, mitkä on tämän ajatuksen inspiroinut ja tuonut sen, että seurakuntana ja uskovina sitä meidän tulisi olla. Meidän tulisi olla niitä, jotka elää lähellä Jumalaa. Me äsken kuultiin tässä lauluja ja saatiin katsella kauniita kuvia siitä, millä tavalla meidän sielu ja meidän sydämen kaipuu olla siinä Jumalan kirkkaudessa ja Jumalan läheisyydessä. Se tulee olla yksi asia meidän elämässä. Se tulee olla se yksi tärkeä asia meidän elämässä. Ja sitten toisaalta taas se olla lähellä ihmistä. Se on se kutsu, mihin meidät ihmisinä on kutsuttu. Se on se kutsu, mihin meidät seurakuntana on kutsuttu. Ja ihan lyhyesti kolme semmoista asiaa, mitä tavallaan, jos katsotaan Raamatun mallia seurakunnasta ja sitä, millä tavalla seurakunta siellä toimi, niin kolme semmoista otsikkoa lyhyesti tähän, mitä ajattelin, että olisi meillekin semmoisia hyviä ohjenuoria, minkälainen seurakunta meillä tulisi olla. Ja ensimmäisenä on tämmöinen, että seurakunnan tulisi olla evankeliumin valloittama. Ja se evankeliumin valloittavuus me voidaan nähdä kahdella eri tavalla. Siinä, millä tavalla evankeliumi on valloittanut minut, millä tavalla se vaikuttaa minussa, ja toisaalta sitten taas seurakuntana tai uskovina, millä tavalla me voidaan olla evankeliumilla valloittamassa muita. Ja se, mitä tietysti ensin pitää meissä tapahtua, on se, että se evankeliumi vaikuttaa minussa. Evankeliumi on vaikuttanut minussa ja vaikuttaa joka päivä. Me ymmärrämme sen päivittäin, mikä on ollut se Jeesuksen työ meidän edestä. Millä tavalla Herra on meidät armahtanut. Ja me osataan ajatella sitä, että millä tavalla, missä meidän elämä olisi ilman Jeesusta, millä tavalla meillä olisi käynyt, sikäli mikäli emme olisi Jeesusta tulleet tuntemaan. Me tiedämme sen, että me olemme syntisiä ja meillä puuttuu tulevaisuus ja toivo ilman Jeesusta. Ja ymmärretään se Jumalan armo, että armonsa kautta me olemme pelastettu. Mitään niin kuin Paavali kirjoittaa, että emme omien tekojemme kautta, vaan Jumalan armosta. Eli se, että se evankeliumi tulee todeksi siinä, että me osataan nöyrällä mielellä, me osataan suhtautua evankeliumiin ja Jeesukseen ja Jumalaan sillä tavalla, että me ymmärretään oma vajavaisuutemme, mutta samanaikaisesti me ymmärretään se oma asemamme Jeesuksessa, kun me olemme hänet ottaneet vastaan. Me olemme hänen kanssa perillisiä ja me olemme niitä Jumalan lapsia, me ollaan niitä kuninkaan lapsia Jumalan armosta. Ja silloin kun me ymmärretään oikealla tavalla se, että millä tavalla evankeliumi on meissä vaikuttanut, niin tullaan siihen toiseen kohtaan. Silloin me osataan olla armollisia myöskin niitä kanssa ihmisiä kohtaan. Me osataan olla armollisia toisiamme kohtaan seurakunnassa. Ja se evankeliumi vaikuttaa siinä, että me kuljemme yhdessä. Me rakennumme yhdessä. Ja me osataan myöskin olla armollisia niitä kohtaan, jotka ei Jeesusta vielä tunne, mikä on ehkä se meidän päätehtävä. Että me ymmärretään se, että meistä kukaan ei ole yhtään parempi kuin toiset, jotka ei vielä Jeesusta tunne. Me ollaan vaan sen tähden tässä, että Jeesus on meidän armosta pelastanut ja me olemme tulleet osalliseksi hänen läsnäolostaan. Eli se evankeliumin valloittavuus pitäisi toimia meissä ja seurakunnassa kaksisuuntaisesti. Evankeliumi on valloittanut meidän
Ja sitä kautta me voidaan olla sitä valloittavaa evankeliumia viemässä myöskin toisille ja niille, jotka eivät vielä Jeesusta tunne. Auttaa löytämään sitä yhteyttä Jumalaan, sitä kadonnutta yhteyttä Jumalaan, josta he ei tiedä, jota he ei ymmärrä. Toinen asia, mikä sieltä alkuseurakunnasta hyvin näkyy ja on semmoisia seurakunnan peruselementtejä, on yhteys. Yhteys, äsken puhuttiin siitä tuossa jo tämän rakkauden kaksoiskäskyn yhteydessä, mutta se yhteys, se ei synny itsestään. Jos me ajatellaan semmoista, mä aina joskus koitan kysellä itseltäni ja muilta kysymyksiä unelma seurakunnasta, minkälainen se olisi, mihin suuntaan meidän pitäisi mennä ja mitä pitäisi tapahtua, niin kyllä mulle päällimmäisenä sieltä nousee semmoinen yhteys ja ystävyys, jossa me koetaan sitä, että meillä on paikka, jossa meillä on hyvä olla. Ja ne on asioita, jotka vaatii meiltä paljon, ne vaatii meiltä aikaa ja kärsivällisyyttä. Se ei tapahdu sormia napsauttamalla, vaan se edellyttää meille sitä, että me vietämme tavalla tai toisella aikaa yhdessä, jotta semmoinen sydänten yhteys voi kasvaa. Ja tätä miettiessäni tuli mieleen noi meidän oppilaat tuolla Raamattukoululla. Mä opetin siellä monta eri kurssia saarnaamisesta ja opettamisesta, millä tavalla he voi olla opettamassa, ja se oli, jotkut koki sen hirveän isona haasteena. Mutta ehkä mä uskon, että meidän kanssa, tai Kirsin kanssa kun opetettiin, niin mä luulen, että meidän kuitenkin se tärkein sanoma oli se, että hyväkään saarna, vaikka sä olisit kuinka hyvä pitämään sen saarnan, niin se unohtuu aika pian. Se unohtuu ehkä huomenna tai ehkä se unohtuu viikon päästä tai vähintään kuukauden päästä, se on hyvin harvalla mielessä. Mutta se, mikä ei unohdu, on se, että jos me hetki kuljetaan jonkun toisen rinnalla. Mä luulen, että jokainen meistä pystyy mielessään kuvittelemaan semmoisen tilanteen, kun joku on asettunut sun rinnalle. Ja me muistetaan ehkä ne sanat vuosikymmenten päästä vielä. Eikö näin ole? Me muistetaan niitä hetkiä, kun joku pysähtyi ja kysyi, että mitä sulle kuuluu. Ja kulki siinä rinnalla sen pienen hetken. Tai on kulkenut meidän rinnalla ehkä koko elämän. Mutta me muistetaan semmoiset hetket, joissa on syntynyt semmoinen sydämen yhteys, jossa me on päästy jostakin asiasta yli, me ollaan päästy jostakin asiasta eteenpäin sen tähden, että joku pysähtyi ja kuunteli ja kysyi, että mitä sulle kuuluu. Ja se, mikä mulle on mieleen painuvinta tuossa, kun Jeesuksen esimerkkiä lukee, niin lukekaanpa evankeliumeita, millä tavalla Jeesus useimmiten kohtasi näitä ihmisiä, joita hän lähestyi rakkaudellisesti. Niin hyvin, hyvin usein se alkaa kysymyksellä. Mitä haluaisit, että minä sinulle tekisin? Tai jollakin vastaavalla. Jeesus antaa sen mahdollisuuden. Ja vielä aiemmin, jos me mennään tuonne, ruvetaan käymään Raamattua läpi, millä tavalla Jumala kohtaa, niin hyvin usein Jumala lähestyy ihmistä kysymyksen kautta. Jumala haluaa antaa sen mahdollisuuden purkaa niitä tunteita, purkaa sitä sydäntä Jumalalle. Ja sen tähden mä uskon, että tämä on myöskin avain siihen, millä tavalla seurakunta voi olla ja voi pysyä elävänä. On se, että meillä on semmoinen yhteys ja meillä on semmoinen paikka, missä me tiedetään, että joku kulkee mun rinnalla. Joku on se, joka kysyy, että kuinka sä voit.
ja olen valmis myöskin kuuntelemaan. Koska tuntuu, että olen puhunut tästä joskus ennenkin, mutta se on näköjään mielessä. Ja sitten myöskin semmoinen kolmantena asiana, mikä liittyy, tietysti nämä kaikki liittyy hyvin läheisesti toisiinsa, mutta myöskin se, että meidän tulisi olla, mä oon kirjoittanut sen näin, että paimenuudessa palvelevia. Eli se, että jos me katsotaan, mitä Jeesus sanoi, Jeesus sanoi, että opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen teille opettanut. Antakaa eteenpäin se, mitä te olette minulta saaneet. Ja myöskin Paavali kirjoittaa siellä Timoteukselle, että kaikki se, mitä olet minulta saanut, olet minulta kuullut, usko se luotettaville miehille, jotka pystyvät sitä taas opettamaan eteenpäin. Ja mä ajattelen sillä lailla tässä, ketä meitä täälläkin tänään on läsnä, niin useimmat meistä on ollut vuosia jo uskossa. Ja tietyllä tavalla meitä kutsutaan siihen, että me olemme toistemme paimenia. Meillä ei kaikilla ehkä ole sitä paimenen armolahjaa, mitä monesti ajatellaan, että joku on pastori tai paimen. Mutta meillä jokaista kuitenkin kasvaneena kristittyinä kutsutaan siihen, että me kasvamme uskossa ja myöskin alamme kulkea jonkun toisen rinnalla. Ja toimimme siinä ikään kuin paimen. Ja tietysti meidän toive on se, että yhä enemmän ja enemmän meille tulisi niitä ihmisiä, jotka on vielä uskossaan heikkoja, tulevat uskoon, haluavat tulla Jumalan yhteyteen ja tarvitsee meidän apua. Ja silloin se tarkoittaa automaattisesti sitä, että me, jotka ollaan oltu jo vuosia uskossa itse kukin meistä, niin voidaan olla niitä, jotka lähtee näiden ihmisten rinnalla kulkemaan. Se Jeesuksen käsky, rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Ja toinen tämänkaltainen, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Niin nämä kaksi käskyä on siinä seurakunnan sanoman ytimessä. Me luetaan niitä Raamatun kahta ensimmäistä lukua. Luetaan siitä täydellisestä yhteydestä, mikä oli Jumalan ja ihmisen välillä siellä. Tai sitten mennään sinne ilmestyskirjaan, mitä tapahtuu, kun se hetki taivaassa koittaa, kun me kaikki sinne pääsemme. Tästä ilmestyskirjan 21 luvusta muutaman jakeen luen. Ja minä kuulin voimakkaan äänen sanovan valtaistuimelta. Katso, Jumalan maja ihmisten keskelle. Hän asuu heidän keskellään ja he ovat hänen kansojaan. Jumala itse on heidän kanssaan, heidän Jumalansa. Hän pyyhkii kaikki kyyneleet heidän silmistään. Eikä kuolemaa enää ole, ei surua, ei parkua, ei tuskaa, sillä kaikki entinen on mennyt. Mä ajattelen sitä, että minkälainen itse haluaisin uskovaisena olla, niin kyllä mulle syntyy semmoinen kaipaus saada olla jonkun ihmisen rinnalla, että hän saa käydä omaa elämäänsä läpi, saada olla nostamassa jotakin ihmistä kohti sitä, miksi Jumala on hänet tuonut, miksi Jumala on hänet alun perin rakentanut ja saattamassa jollakin tavalla ennalleen sitä Jumalan luomistyötä, jota sieluvihollinen on ollut rikkomassa. Ja kun mietin tätä aikaa, missä me nyt ollaan, ja on ehkä väistämättäkin niin, että me ollaan tietynlaisen muutoksen edessä. Tässä Kirsi toi esiin tämän pastorin asian, ja sitä on hyvä muistaa rukouksin. Uuden työntekijän myötä ja tämän ajan myötä, missä me ollaan, niin me ollaan
varmasti muutoksen edessä tavalla tai toisella. Ja jotenkin mä haluaisin, että osana tätä muutosta olisi se, että yhä enemmän ja enemmän me voitaisiin olla lähellä Jumalaa ja lähellä ihmistä. Voitaisiin olla rakentamassa sellaista yhteisöä tänne Tikkakoskelle, jossa jokainen tikkakoskelainen tietää, että täällä on hyvä olla. Nämä ihmiset on sellaisia, kenen rinnalla on hyvä olla. Ja mä uskon, että kun me rukoilen tätä tehdä, niin siinä tulee esiin niitä mahdollisuuksia, jossa me voidaan olla käyttämässä omia lahjojamme, niitä mitä Jumala on meille antanut. Erilaisissa tavoissa, erilaisissa tilanteissa tulee niitä mahdollisuuksia, joissa me saadaan olla palvelemassa. Ja siinä kun me asetutaan joku toisen rinnalle, niin siinä tulee myöskin niitä mahdollisuuksia, joissa me voidaan lähestyä Jumalaa ja voidaan lähestyä toisiamme niin kuin Jeesus on opettanut. Ja mulle jotenkin se ajatus siitä, että Jeesus tiivisti koko Raamatun näihin kahteen sanaan, niin ehkä vielä syvemmin taas toi esiin sitä, että se on Raamatun yli, että me olemme lähellä Jumalaa ja lähellä ihmistä. Olkoon tämä loppusana tähän.